Joo niin siis kato, mä ajattelin, että jos käy siinä kaupassa ennen, tiedätkö, mitähän sinne oikeesti pitäisi ottaa sitten mukaan? Makkaraa ja... Voitais grillata Niin pitää ottaa huomioon, että mä oon kuitenkin kasvissyöjä. maissia. Maissia joo, niin. Se on ihan hyvä. Hei siis mä tykkään noista... mikä se on? Fetamakkara, eikö Hei, kato Mannerheim! Mitä? Missä? Miten niin? Ei siellä ollut Mannerheim. Siis eikö sä tiedä mikä on Mannerheim? Hei, kato karhu!